Niin hienoja kuin luonnon ilmiöt ovatkin, niin seuraava juttu on semmonen, että sen ei toivoisi tapahtuvan ikinä tulevaisuudessa. Meidän luontoäidistä ei kuitenkaan koskaan voi tietää, joten laitetaan sormet ristiin ja toivotaan parasta. Tilaa muuten mun kanava, jos videot kiinnostaa. Kiitos. No niin, eli tänään olisi kyseessä koko ihmiskunnan historian kovin ääni. Mistä se on lähtenyt? Otetaan selvää. Indonesialle kuuluvalla Rakatan saarella on tulivuori nimeltään Krakatau. Tää Krakatau on tämmönen aika tunnettu tulivuori, sillä se on purkautunut aika monta kertaa ja tuhoisin seurauksin. Kaikista tuhoisin purkautuminen tapahtui kuitenkin 26-27. elokuuta vuonna 1883, minne meidän videon idea viekin meidät. Tää Krakataun tulivuori oli tosiaan tämmönen noin 800 metrin korkuinen tulivuori, joka oli tosi aktiivinen ja on itse asiassa aika aktiivinen vieläkin. Tää tulivuori oli ollut aika aktiivinen monta kuukautta ennen tätä kunnon purkautumista. Jopa näissä alkupurkauksissa, jotka tapahtuivat siis tätä ennen suurinta pommia, niin niissäkin tämä purkauspilvi saattoi kohota monen kilometrin korkeuteen. Elokuun 26. päivä vuonna 1883 alkoi kuitenkin tapahtumaan ihan tosissaan, ja tämä hetki on jäänyt merkittävästi historiaan. Puolen päivän jälkeen Krakataun tulivuori alkoi räjähdellä ja paukkua noin 10 minuutin välein tahtia nopeuttaen. Lopulta Krakataun tulivuori räjähti oikein kunnolla 27. elokuuta aamulla. Tämä oikein massiivinen räjähdys aiheutti tämmöisen tuhkapilven, joka saattoi nousta jopa yli 10 kilometrin korkeuteen. Tästä johtuen koko tämän tulivuoren lähialue pimentyi. Tästä jättimäisestä tulivuoren purkauksesta koitui ihmisille paljon erilaisia haittoja ja luonnonilmiöitä. Ensinnäkin tämä purkaus aiheutti valtavan tsunamin, jonka on sanottu olevan jopa 30-40 metriä korkea. Tämän lisäksi maapallon keskilämpötila laski 1,2 astetta seuraavana vuonna tästä purkautumisesta. Tämän purkauksen aiheuttama hyökyaalto vei eniten ihmishenkiä, mutta loppupeleissä tämä purkaus aiheutti noin 36 000 ihmisen kuoleman. Mutta sitten mennäänkin siihen mielenkiintoisempaan asiaan, eli äänestä, joka tästä lähti. Tämän purkauksen seurauksena tullut valtava pamahdus on uskottu olleen ihmiskunnan historian suurin ääni. Vielä 160 kilometrin päässä tästä räjähdyksestä on äänen arvioitu olevan vähän päälle 170 desibelin luokkaa. Tämän Krakataun räjähdysvoimaksi on arvioitu olevan noin 200 megatonnia. Otetaan esimerkiksi vaikka Hiroshiman atomipommi, joka oli voimakkuudeltaan noin 20 kilotonnia. Ottakaa tässä huomioon kilotonnin ja megatonnin ero. Koko Hiroshiman maan tasalle laittanut atomipommi, niin sen räjähdysvoima oli 10 000 kertaa pienempi kuin tämän Krakataun purkaus. Mutta tuosta äänestä, joka siitä lähti. Otetaan esimerkiksi vaikka lentokone, joka tuottaa noin 150 desibelin äänen. Tuolla 160 kilometrin päässä tästä purkauksesta tuo räjähdysääni kuului siis 20 desibeliä kovemmin kuin lentokoneesta lähtevä ääni. On sanottu, että tuolloin jopa 60 kilometrin päässä tästä tulivuoresta olleelta merimieheltä repesivät tärykalvot. Eräs brittialus oli tämän purkauksen aikana 70 kilometrin päässä Krakatausta. Tämän aluksen kapteeni kirjasi ylös aika hyytävän logimerkinnän tämän räjähtävän äänen jälkeen. Hän kirjoitti näin: "Kirjoitan tätä pimeydessä. Räjähdykset olivat niin voimakkaita, että miehistöltäni puolelta ovat tärykalvot revenneet. Olen vakuuttunut siitä, että tuomion päivä on tullut."
Jopa yli 3000 kilometrin päässä tästä Krakatausta Australiassa asti kuultiin tämmöistä ihan kuin kaukasta tykistön ääntä, vaikka todellisuudessa ääni lähti tästä Krakatausta. Tämän lisäksi tätä kuultiin Afrikan itärannikolla. Tämä vastaa siis suurin piirtein samaa, että jos nyt New Yorkissa räjähtäisi, niin se kuuluisi meidän Helsingissä asti. No totta kai tästä purkauksesta lähti siis ääniaalto. Tämä ääniaalto rekisteröitiin eri sääasemilla ympäri maailmaa. Tämä ääniaalto rekisteröitiin noin 34 tunnin välein 5 vuorokauden välein. Ääniään kulkeekin ilmassa maapallon ympäri vajaassa 34 tunnissa. Tästä laskettuna tämä ääniaalto menikin maapallon ympäri 3-4 kertaan. Erilaisten laskujen myötä on arvioitu, että kun Krakataussa on pamahtanut, niin ääni on ollut jopa 285 desibeliä. Se on ihmiskunnan historiassa kovin ikinä tapahtunut ääni. Otetaan lisää pieniä esimerkkejä tälle 285 desibelin äänelle. Meidän maapallon äänekkäin eläin on kaskelotti ja sen päästämä ääni on voimakkuudeltaan vedessä 174 desibeliä. Tai Yhdysvaltain liittohallituksen alainen ilmailu- ja avaruudenhallintavirasto, eli lyhyemmin sanottuna NASA, niin NASAn korkein tuottama ääni tuli Saturnus-raketista, joka tuotti 204 desibelin äänen. Eli lähellekään yhtä kovaa ääntä ei olla nähty ihmiskunnan historian aikana, tai siis kuultu. Muistakaa muuten tässä vaiheessa se, että melu voi vahingoittaa ihmisen kuuloa, kun se ylittää 80 desibelin rajan. Toki riskit tästä kasvavat, mitä korkeimmille äänille mennään. Luontoäiti on aina ollut armoton, ja se tulee myös aina olemaan armoton. Kunnioitetaan sitä. Meidän onneksemme me eletään Suomessa, jossa saadaan olla aika rauhassa ja turvassa näiltä rajuimmilta luonnonkatastrofeilta. Mutta ei mitään, tää oli tämmönen video tällä kertaa. Mä kiitän sua katsomisesta ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Oon huomannut, että ton tilaa mun kanavan toitottaminen tuottaa tulosta, joten sanotaan se vielä nyt. Tilaa mun kanava. Ei mitään, me nähdään seuraavalla videolla. Se on moro!